Muutama sana Mario Draghin raportista, joka eilen tuli, jossa korostettiin sitä, että pakko tehdä jotain. Eurooppa on geopoliittisessa, geotaloudellisessa pinteessä. Sen talous ei voi hyvin suhteessa Yhdysvaltoihin ja suhteessa Kiinaan. Pitää investoida enemmän, pitää tehokkaammin, fokusoidummin, strategisesti ajatella asioita. Fokus on ollut vähän hukassa, ollaan oltu vähän levällään. Tehdään kaikkea ihan hyveellisiä hankkeita EU:ssa ja maailmalla, mutta se ei niin kuin tee työtä Euroopan puolesta. Pitäisi ajatella asioita laajemmin, erityisesti niin kuin strategisissa kohdissa. Ei olla onnistuttu, tultiin riippuvaiseksi Venäjän halvasta energiasta, nyt sitä korvataan aivan oikein, peruuttamattomasti, puhtaammalla energialla, mutta se energian hinta on vieläkin 3 kertaa isompi kuin Yhdysvaltojen teollisuudella on. Draghi ei sorru liialliseen ajatteluun, että lasi on aina puoleksi täynnä, hyvin tyypillistä liturgiaa EU-piireissä. Hän tunnistaa ongelmia, puhuu niistä rehellisesti ja ehdotukset on järkeenkäypiä. Perusongelmana on se, että mistä rahat. Rahaa ei tunnu tällä hetkellä olevan ja miten valtiot suhtautuvat uuteen yhteisvelkaan, niin se jää nähtäväksi. En usko, että jäsenmaat on siihen taipuvaisia. Eli hätähuuto siihen, että olemme ison ongelman edessä, kuinka pärjätään riippuvuuksien geopolitiikassa. Kiinan riippuvuudet on suuret ja samaan aikaan Venäjä on aloittanut laajamittaisen sodan haastaa sitä järjestystä, jossa Eurooppa voi suhteellisen hyvin, mutta turvautu rauhan osinkoon, siis siihen, että ei keskitytty puolustukseen, ei pidetty pelotetta yllä, ei padottu Venäjää, vaan laitettiin rahaa sitten poikemaan tehottomasti muissa asioissa, kasvatettiin, ylivenyttiin ja nyt kaikki tämä pitäisi saada parempaan käyttöön. Jos haluaa Draghin raporttia ymmärtää laajemmin, niin sitä voi suhteuttaa niihin raportteihin, mitä aikaisemmin on tehty. Ne on ollut mahtipontisia julistuksia usein siitä, että miten Eurooppa on hieno ja miten rauhanyhteisöä ja rauhanmallia voidaan levittää ja miten Euroopasta tulee toimia tavallaan sen löytämällä uudella tiellä. Mutta geopoliittista toimijahan siitä ei tällä tavoin tullut julistuksilla, vaan nyt pitäisi konkreettisesti jotain tehdä. Draghin raportissa on esimerkkejä esimerkiksi siitä, miten unionin iso Global Gateway-hanke, joka on siis hyvää tarkoittava hanke, jossa pyritään löytämään win-win-tilanteita ison maajoukon kanssa Afrikasta Aasiaan, niin kuinka se pitäisi laittaa toimimaan Euroopan puolesta. Esimerkiksi strategisissa raaka-aineissa, harvinaisissa maametalleissa, akkumetalleissa pitäisi löytää Global Gatewaylle uutta sielua tavalla, joka tekee työtä Euroopan eteen. Ei ainoastaan win-win asioita, sitäkin totta kai myötäsukaisia kumppaneita haetaan, mutta toisaalta se geostrateginen ajattelu, että Euroopan pitää pärjätä maailmassa, joka on entistä kylmempi paikka, jossa Kiina saattaa punoa hyvinkin juonia siihen, että riippuvuudet onkin kuin hämähäkin seitti, josta ei pääse sitten eroon, niin että päästäisiin irtautumaan näistä. Ja se on vähän kaikkien etu, että tähän suuntaan Eurooppa liikkuu, ei ainoastaan eurooppalaisten, vaan myös partnereiden irtautuminen haitallisista riippuvuuksista. Ja se, että Euroopan kilpailukykyä saadaan investoinnilla eteenpäin. Nythän malli toimii vähän niin, että saatiin halpaa energiaa, kaasua putkeen pitkin Venäjältä, teollisuus tuotti tuotteita, osittain
avoimille Kiinan markkinoille. Kiina kehittyi taloudellisesti, koska sinne investointeja virtasi. Nyt sillä on ylikapasiteettia, jota se dumppaa Euroopan markkinoille. Eli me ollaan tämmöinen niin kuin varaventtiili Kiinan talouskasvun haitallisille vaikutuksille. Draghi ehdottaakin tulleja ja tariffeja sitä, että ymmärretään, että teollisuus, joka on eurooppalaista, niin sen pitää olla ensisijainen suojaamisen kohde. Se on ajan henkeä, että näin puhutaan, suojataan teollisuutta, niinhän Kiinakin tekee ja niin Yhdysvallat tekee. Se multilateralistinen ajanjakso, jossa pystyttiin ajattelemaan idealistisemmin asioita, niin se on nyt vaan ohi ja nyt pitää keskittyä siihen, että saadaan Eurooppaan investointeja, saadaan teollisuutta, saadaan työpaikkoja. Demokratiat voi Euroopassa silloin hyvin, saadaan tehokkuutta enemmän irti asioista. Eli hänen iso tämmöinen skeemansa on se, että tehostetaan olemassa olevia asioita. Se ylivenymisen vaara voidaan välttää sillä, että ohjelmia mietitään, että miten ne niin kuin sopii tähän strategiseen visioon. Jos ei ne sovi, lopetetaan ne. Voidaan siirtää resursseja johonkin muualle. Mutta esimerkiksi Global Gateway-hanke on semmoinen, että sitä voidaan vähän niin kuin tehostaa ja turboahtaa, että se tekee työtä meidän kaikkien eteen paremmin. Ja jokaisessa ohjelmalohkossa, jokaisessa ulkosuhteiden osa-alueessa tätä pitäisi miettiä. Hän ehdottaa myös sitä, että joitakin asioita siirretään yhteiselle tasolle, niin kuin kilpailupolitiikkaa, että eurooppalaiset yritykset vois päästä siihen 100 miljardin euron kaartiin. Nythän Euroopassa ei ole oikeastaan maailmanluokan yrityksiä, niin ei kilpailulainsäädäntöä käytetä tukahduttamaan jäsenmaalta syntyviä yrityksiä, vaan ymmärretään se, että unioninkin tasolla pitää olla isoja yrityksiä. Tästä tietenkin tulee sitten omat ongelmansa. Esimerkiksi jos ajatellaan Suomea ja puolustusteollisuutta, että jos siirrytään isoihin puolustusteollisuuden yrityksiin, resursseja annetaan niiden elää ja tuetaan niitä, niin ne saattaa sitten löytyä Ranskan kaltaisista, Saksan kaltaisissa maista, että siinä pitää nyt tietysti olla älykäs, että se tasapaino säilyy pienten ja suurten välillä, se yhteinen etu ja intressi mielessä, että ei esimerkiksi Suomessa, joka on se keskeinen valli Venäjän varalle, johon Venäjän taakkaa ja geopoliittista taakkaa kohdistuu tavattoman paljon, koska meillä on niin paljon sitä yhteistä ulkorajaa, NATO-rajaa ja EU-rajaa Venäjän kanssa, että myös täällä sijoitetaan asioihin, koska täällä sitä puolustusta tarvitaan. Tänne kannattaa sijoittaa. Se on koheesiopolitiikan keskeinen elementti, itse näin näkisin, että sijoitetaan sinne, missä asioita tarvitaan, missä pelotetta tarvitaan. Eli se tasapaino pitää löytyä. Draghin ideat myös siitä, että suositaan eurooppalaista puolustusteollisuutta. Kysymys on se, että onko tehokkaita aseita, käytettäviä aseita, kustannustehokkaita aseita, onko niitä Euroopassa, onko innovaatioita täällä syntynyt. Tietenkin kannattaa niitä tukea, mutta ainakin tässä ylimenokaudella tuonne kumppaneiden suuntaan Atlantin taakse on hyvä katsella. Heillä on ollut suhteellisen toimivat puolustustarvikesektorin markkinat, jossa innovaatioita on syntynyt. Eli ei tässä niin kuin yhdessä yössä päästä eteenpäin asioissa. Mutta tarkoitus Draghin raportilla on hyvä, hän muistuttaa, varoittaa, hänellä on ideoita ja niistä ideoista voidaan sitten keskustella. Ongelmana nyt on tietenkin se, että kun Euroopasta puuttuu vähän johtajuutta, Saksan ja Ranskan johtajat ei ole nyt ehkä siinä kunnossa, että he voisivat näitä niin kuin viedä eteenpäin. Eli kuka vie näitä ideoita eteenpäin? Hyviä ideoita, mutta miten ne toteutetaan, mistä se tahtotila löytyy. Ja ensimmäinen kompastuskivi tietenkin on se rahoitus. Draghin ehdotukset näistä tulleista ja tariffeista, että jotain strategisia sektoreita Euroopassa suojataan,
sillä, että markkinoille pääsyä esimerkiksi kiinalaisten tuotteiden vaikeutetaan, niin sehän saattaa tuottaa varoja EUn kassaan. Eli niitä rahoituslähteitä tai puroja voi löytyä myös muualta kuin siitä vaistonvaraisesta turvautumisesta lainarahaan. Mutta hyvät neuvothan tässä on tarpeen, eikä niitä kannata kaikkia heti alas ampua. Eli Draghin raportissa on hyvä kartta meidän heikkouksista ja siitä, että miten me voitaisiin tehostaa asioita. Keskustelu alkakoon ja parhaat ideat lentäköön. Näinhän se pitäisi mennä.